Mercedes-Benz. Trucks you can trust. Ei muuta kuin releet niskaan, nyt lähetään. Kutosen uudessa sarjassa seurataan maanteiden kuninkaiden arkea ympäri Eurooppaa. Ready? Joo, mennään lankaan. Siellä se on. Laita vähän tänne päin. Siitä. Parin kanssa täytyy hommat sujua sillä, että pystyy kaveriin luottamaan ihan täysillä koko ajan. Ja vaan yksi niistä, kehen pystyy luottamaan kyllä ihan sata varmasti. Ja Tominkaan on kiva tehdä töitä, se on rauhallinen ja just sen kanssa pystyy sitten keskustelemaan kunnolla ne asiat lävitse. Meillä homma toimii kyllä hyvin. kalustohan on tietenkin tämmöistä aika lailla painotteista, niin kuin tässä taustalla nyt näkyy tää meikäläisenkin työkulkuneuvo. Niin kalusto on kyllä ihan hyvää ja kehittynyt pirusti siitä, mitä se on ollut tuossa aikaisemmin. Laitteet toimi taas ihan moitteettomasti ja saatiin ihan mallisuoritus tehtyä omasta mielestäni siihen. Uusi sarja alkaa. Ammattina sankari. Alkaa 1. helmikuuta Kutosella.